Sasha, c'est pas la taille. Oui. Si, elle. Eva, nous, il y a nos têtes. Eva. Eva, nous, il y a nos têtes. Eva. Eva. Hieno tyttö. Oliko se karkuun sua? Hienosti. Hyvä siellä. Hyvä. Hyvä tyttö. Hyvä, hyvä. Täällä se on. Hyvä. Juuri hienosti. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Onko kummallinen pallo? On kummallinen.